sellaisen vähän vinossa, käännäs toiseen suuntaan. Tollain samalla kuin toi toinen. Se täytyy laittaa hiukan tollain vinossa. Noin ja sit käännä tohon. Tonne. Nyt se lukittu. Jes, se on siinä. Mitä tekee? Äänetoistolaitteet. Tonne. Kuntoon, että pojat saa. Pojat pääsee kokeilemaan kokeilukuulutuksen. Laula. No niin, laulatte vaikka se ropi, niin se lentoo. Ei todellakaan. Ei todellakaan vai? Jaa. Laske viiteen. Se on oikein kovaa, että se kuuluu tuolta. Hyvä. Seuratuotteet, täällä on nyt uusia tuotteita, kun tulee 60 vuotta vesävalloa Ulvilas täyteen. Ja sitten hetken päästä haetaan näitä vanhempiakin tuotteita, mitkä on nyt sit tarjouksessa ja poistomyynnissä. On teepaitaa, huppari, pyyhäliinaa, kassi, viiri, aikuiselle ja lapsille vaatteet ja kevyt toppatakkejakin tulee kohtuulta esille. Ja tietysti tää on nyt. Suomi täyttää 100 vuotta ja UPV 60 vuotta, niin vähän ulvilalaisilla kuuluisi olla aiheeseen sopivaa vaatetusta. Ja loput on auki jo. Kaasupullo. Tuo siellä ei ollut siellä makkarakupissa. Jampo kertoo. Saas mä tulla sisään kioskiin töihin. Täällä on heillä jo ihan. Mä oon varmaan sisään kioskiin. Mä oon varmaan sisään kioskiin. Joo. Noni. 1, 2, 3. Maailman parhaita! Makkaraa löytyy ja paukkuu. Ei muuta kuin syöjiä vaan olis. Onko jo timmalle? Kyllä se ainakin yksi komatti, ei kai tästä löytyy. On siinä valmiin näköisiä. Tuosta noin. Joo. Kyllä on sitä kuule löytynyt jo. Otetaan. Mitä siis tarvii? Kyllä sit 2 euroa. On komia ilma ja porukkaa lappaa sisään. Meni kuin hyvin. Vai krähisikö? Poika! Ei, ei, ei. Sanoa. Aika hienottomasti. Viime pelissä oli... mutta sitä edellisessä pelissä ne oli tullut 28 euroa ja tavallaan ylimäärä. Ne olisi jäänyt saamatta jos ei ole pelissä. Muistetaan pesätuomarit auttaa Mattea ykkös. Kakkorajalla lyönneessä näytetään oman mielipiteen niin kuin ennenkin siellä ja Matte päättää sitten sen tilanteen mukaan, miten siellä hänen mielestään on ja tarvittaisiin kääntöjen kanssa läpi sen. Jos tulee läpääri, niin Linka ja Nea sinne omalle puolelle pallon perään, sitten Matte ja minä mennään katsomaan sitä teidän pesää tarpeen mukaan siitä ja siirrytään sitten. Siinä niin saadaan nuo pesähillat tuomittua. Ja tuossa Joukkulainen peliä sanoi tuossa maskipelaamisesta, niin varsinkin Linka, niin katsoi sitten se kakkos-kolmas taipalan, se etäisyys 1,5. Etenijälinjalla ja sitten siinä kädet alhaalla, niin silleen ohjaat sanallisesti, jos ei se tule sitten niin kuin kuntoon sillä, niin peli poikki ja sen jälkeen otetaan pelaaja pelinjohtajan mun puhuttelu. Tarvittaisiin sitten 3 sanktio seuraavan vahvoituksen jälkeen. No musiikin soittaja Aleksi Rimpimäki vielä puuttuu, mutta paikalla on jo tässä taulunhoitaja Elli-Noora Salminen sekä kirjuri tuttuun tapaan Mari Migreeni, Fingreen. Omat vahvuudet käyttöön ja sitten taas mennään sillä lailla, että näytetään tuossa ulospäin siltä, että ollaan halukkaat voittamaan tämä peli. Tekemään! Kaksi helvetin tärkeä peli edessä, me halutaan ne 3 molemmista. Ikako! Hei! Esitetään 2 tuntia. Ei, koti on kuten koko.
Ja se on suoranlainen, siellä aloittaa numero 1. Roopereilutta. 2. Mattias Kimala. 3. Jesse Jokala. 4. Kutte Valmukio. 6. Neljää. 6. Kuhto Mansuhtamäki. 7. Lukas Polonen. 8. Lone Lukkila. 9. Lone Lukkila. 10. Eri Kulmaa. 16. Eri Kulmaa. Otin hakee Juona Lehtinen, miksi me saadaan kautta maailman leikkoista peikkoista. Tässä on Luomaraa miesuojelta ja jääkyöksin sen tuo Ville Vata. Kolmas luokka syntyy tämä kartta tuolla kertymään lyö. Tässä on huomenna, joka matkoo ja neljä. Päätökseen 0-1, ensimmäinen jakso 1-4 ja toinen päättyi Kuulan Kirin ansiosta tasoin 3-3. Kuula otti siis 2 pistettä. Miltäs maistuvat pisteet? No maistuu ilman muuta todella hyvältä, että kausi on ollut tulosten valossa hankala ja tämmöisiä onnistumisia me kaivataan. Peli on kyllä ollut semmoista, että olisi enemmänkin voisi olla pisteitä, mutta jos ratkaisuhetkellä ei ole oltu niin riittävän kovia ja siitä erityisen tyytyväinen tänään, että viimeisessä vuorossa kimmerrettiin 2 juoksua, niin maistuu oikein hyvältä. Siirrytään siihen viereiseen jokeriin saman tien, nimittäin jokeriosasto taisi mennä 6-0 tänään Kuula hyväksi. Tanneli Lassila yksi näistä hyvistä jokereista. Mistä toi vire teille löytyi?
No, nyt saatiin ihan hyvin tilanne tässä pelissä, että 16-3 tilannetta, että vaikka 7 juoksua lyötiin niistä tilanteista, niin kuitenkin lyötiin tarvittavat pinnat tänään ja sisäpeli jäi siinä toisella jaksolla aika huonoon kohtaan, mutta siitä saatiin silti luotua tilannetta sitten ykköskädestä. Sen verran vielä Hauton meille kysymys, että teillähän kävi aina vähän eri järjestyksessä jokerit purkaas tilanteita. Oliko se suunniteltu etenien mukaan vai mikä siinä oli logiikkaa, että aina tuli no, sillä tavalla arvata? Pikkusen aina tilanne, minkälainen se oli, että siellä käytimestä tavallaan nykästi, että minkälainen oli ollut se edeltävä tilanne ja mikä oli palojen määrä ja muuta. Aika moni juttu vaikutti siihen ja toisaalta se, että mihin haluttiin sitten ratkaisua kohistaa, niin silläkin oli vaikutusta. Että hyvä, että pojat kaikki rintamassa onnistui kuitenkin, että ei sekoittanut heidän lyöntipeliään se, että vähän järjestys välillä vaihteli. UPV palkittuna ensi kertaa tässä tilaisuudessa on nuori Joona Anttila, näitä Kankaanpään maailman B-poikia. Kiva nähdä sinut täällä. Tänään oli ainakin erittäin hyvä ulkopeli, olet melkoisessa pommituksessa. No joo, tänään lähdin niin kuin erityisesti keskittyen siihen ulkopeliin, kun tuossa sisällä tuolla takakärjessä sitten, niin enemmän sitten otin sitä ulkopelivastuuta siinä. Lähtee Janne, ei tiedä mitään kysymys, kun ja tilanne tuli edelleen viime keskiviikkona, selvä johto ja sitten se suli ja niin nytkin. Eksittäisikö me jotain muuta aihetta sitten jutusta? Ihan mikä muu aihe vaan kelpaa. Niinpä siinä taas kävi. En kyllä tosiaan tiedä, mitä tähän enää sanoisi. Lämmittää Kankaanpään nuorten poikien esitys kyllä, että jos jotakin hyvää haluaa etsiä, niin piti kyllä paikkaansa pojat erittäin hyvin. Tulos tietenkin vähän ihkiä ja taas karkas jaksavoitto viimeiseen vuoroon. Onpa näitä peliä tässä onneksi keskiviikkona seuraava. Siellä huttamaton koukku. Näin on. Loukkaantumistilanne on tällä hetkellä UPV:llä aika kurja. Tuleeko uusia terveitä keskiviikoksi vai väheneekö miehistö? No se nähdään taas keskiviikkona. Sitten toivottavasti ei ainakaan lisää tuu, ettei itse joudu pelaamaan. Eli keskiviikkona täällä on Lievestuoreen kisa, mutta mihin Ylivieskan Kuulan matka jatkuu? Mikä on seuraava peli? Meillä on itse asiassa tämä heinäkuu on vähän rauhallisempi, että meillä on seuraava peli vasta sunnuntaina. Että nyt vähän palautellaan ensin ja vetään sitten fysiikkaa ja sitten mennään lajia vähän kovempaa, kun siihen mahdollisuus tarjoutuu. Ja sitten tulee vähäkyrö kotiin, että meillä on tämmöisiä niin sanottuja kuuden pinnan pelejä tässä, että tällä viikolla oli vähäkyrö vieressä ja Ulvilla täällä ja sitten tulee vähäkyrö vielä uudestaan. Että tähän mennessä voitot on nyt 2-0 ja vielä se kolmas sieltä uupui sitten tämän putken päätteeksi. Miten se on koottunut tuomaristolle jotain? Ei oikeastaan voi sanoa kiitokset molemmille joukkueille. Siellä oli pari tapausta, missä vaadittiin tuomaripalaveria ja hyvin jaksoitte sen ottaa sitten läpi. Ja Ulvelassa on aina mukava tuomaroida ja lähden kahden päivän päästä Libanonin kausilla tässä. Kiitokset. Tässä media. Selvä. Toivotetaan Ylivieskan Kuulla turvallista kotimatkaa ja tsemppiä molemmille joukkueille seuraaviin peleihin. Kiitos.